Osa kaksi. Tervetuloa tänne Vuosaaren fregattiin. Meillä on vaaliväittely käy entistä kuumempana. Täällä on Elina Boumik keskustapuolueesta. Kyllä, kyllä. Terve, terve. Ja mun nimeni on Ossi Mäntulahti. Mä olen Vuosaaren kokoomuksesta. Ja nyt me jatketaan osalla kaksi tässä vaaliväittelyssä. Ja äsken käytiin rantakeskustelua, nyt ei tarvii enää mennä siihen. Elina, mennäänkö asiaan? Sulla oli kysymyksiä mulle. No, olen mä kysynyt ihan ensimmäisenä tämmöisen osittain lämmittelyä. Miksi Ossi susta tuli hyvä valtuutettu? Miksi musta tuli se hyvä valtuutettu? Mä oon kaverin kanssa asioita aikaiseksi. Perusteet se vähän. Mä oon projektipäällikkö. Joo. Ja projektipäällikön tehtävänä on se, että pitää ottaa joku asia. Joo. Ja pitää vetää se maaliin. Ja mä saan ihan hirveästi kiksejä siitä, että niin kun se homma valmistuu ja mä saan jotain juttua valmiiksi. Se on oikeasti tosi siistiä. Ja mä haluan olla se kaveri, joka kehittää Helsinkiä. Tässä vaaleissa on ollut tosi monta sellaista puolueita, jotka sanoo, että ei saa tehdä sitä, ei saa tehdä tätä. Mutta tiedätkö mitä? No. Mä oon hirveästi tykkäsin, että tässä kokoomuksen bätkissä lukee kyllä. Koska mä oon se, joka sanoo kyllä. Mä oon se, joka sanoo kyllä sille, että me uudistetaan Suomea, me uudistetaan Helsinkiä. Me ollaan oikeasti niin kun, viemässä tätä maata eteenpäin. Joo, kyllä mä ymmärrän, että on niin kaunis ajatus, mutta kai sä ymmärrät, että jos Helsingissä kun tuntuu, että porukka sanoo välillä ei, niin kyllähän se, että jos kokoomus haluaa rakentaa kaikki rannat ja kaikkea näin, niin kai se on ymmärrettävää, että esimerkiksi niin kuin, jos Helsinki on mulle tosi rakas, niin, ja mä koen, että Helsingin on niin kuin omanlaisensa sielu, niin se pitää säilyttää siis sillä lailla, että tänne jää, että tämä ei niin kuin muutu semmoiseksi. Niin kuin mun mielestä Helsingin vahvuus on, jos vertaat käy ulkomailla, käy isoissa kaupungeissa, niin just se tämmöinen tietynlainen maalaismaisuus, että täällä on vielä jonkun verran sitä viheralueita. Kaikilla on aika lyhyen matkan päässä viheralueita, ja mun mielestä se on nimenomaan tämän kaupungin semmoinen vahvuus. Se tekee tästä Helsingin ja se tekee tästä semmoisen ihanan ja viihtyisen paikan asua. Niin kuin on asioita, joille me voi myös pitää sanoa ei. Niin siis, en minä ole viheralueen vastainen. Mun mielestä niille on paikkansa. Et siis että meillä on olemassa monta 4 kilometriä niin kuin alueita, niin vähintään niin että asemien seudulle täytyy kyllä oikeasti pystyä rakentamaan. Joo, kyllä kyllä. Okei, onko mun vuoro kysyä? On. Elina. No. Kuinka paljon sä tykkäät Helsingistä? Mä tykkään ihan hirveästi. Tää on mun synnyn kaupunki. Mitäs mieltä sä oot tästä valtion tasausjärjestelmästä? Kun meillä on tällä hetkellä semmoinen tilanne, että meillä menee joka vuosi 500 miljoonaa euroa niin kuin Helsingin rahaa menee maakuntaan. Siis se menee sulta, se menee multa. Ja sen saa niin kun sellaiset kunnat, jotka eivät oikeasti ole elinkelpoisia. Niin etkä se nyt ihan vapaaehtoisesti ole niin kun luovuttamassa Helsingistä tällaista rahaa, kun se tarkoittaa niin kun, montakohan veroäyriä se nyt oikein mahtaa tarkoittaa, onko se 2 tai 3? Niin eikö helsinkiläisen edustajan pitäisi vähän katsoa niin kun tämän perään, että ei anneta niin kun sitä meidän rahaa maakuntiin näin paljon? No, ensinnäkin mä haluan sanoa sen, että kaikki puolueet on sen valtiotasausjärjestelmän takana, myös kokoomus. Ja se tietysti johtuu siitä, että meillä Suomessa on tämmöinen voimakas tasa-arvon ihanne. Ja se, että kaikille suomalaisille halutaan taata niin kuin tasapuoliset ja tasa-arvoiset mahdollisuudet esimerkiksi koulunkäyntiin, terveydenhuoltoon, päivähoitoon, niin tämä valtiotasausjärjestelmähän johtuu nimenomaan siitä halusta ja toiveesta, että kaikilla suomalaisilla on tasa-arvoiset mahdollisuudet. Ja mieti vaikka, niin kuin, jos miettii vaikka Espoota, missä on kaikki tämmöiset Nokiat ja monet isot suomalaiset yritykset, jotka on täynnä niin kuin ympäri Suomea koulutettuja ihmisiä. Ja jos yksi kaupunki saisi pitää kaiken sen yhteisöveron, mitä nämä isot yritykset, mitä esimerkiksi Espooseen on keräytynyt, niin olisiko sun mielestä niin kuin oikeudenmukaista, että se, minne ne kaikki kerääntyy, se saisi kyllä kaiken. Että Espoolla ei olisi minkäännäköistä velvollisuutta tasata sitä mitenkään. Se 500 miljoonaa euroa on tosi iso raha. On se tosi iso raha, mutta kai sä tajut sen edun, mikä se on meille helsinkiläisille. Niin kerro. No just se, että kaikkien ei tarvitse tulla tänne. Olisiko se jotenkin niin kuin ihanteellista, että tämä maa sillä lailla ajautuisi siihen pisteeseen, että kaikki olisi pakko asua yhdessä paikassa.
mun mielestä se on, niin kuin, se on aikamoinen voimavara, että kuitenkin me nähdään tämä Suomen kokonaisena. Meillä on niin kuin, ihmiset on taistellut tämän koko Suomen puolesta, ei tämän yhden eteläisen niemen puolesta, vaan tämän koko Suomen puolesta. Ja täällä on upeita paikkoja. Ja se, että on tämmöistä niin kuin voimakasta keskittämistä ja sitä, että nämä kyläyhteisöt hajotetaan, niin kyllä mä uskon, että stadilaisetkin tajuu sen, että se ei ole Suomen etu. Niin, mutta nyt kysymys on Helsingin edusta. No se ei, ole Helsingin etu. Se ei ole Helsingin etu se, että me voitaisiin maksaa vaikka 250 miljoonaa. No, ei, siis jos niin kun ne katsoo sitä koko kuvaa, niin se, että me niin kun taataan kaikille suomalaisille suurin piirtein tasa-arvoiset mahdollisuudet, se on, niin se on tosi tärkeä ihanne. Ja se ei pidä myöskään olla mikään ihanne, vaan sen pitää olla niin kun, todellisuutta. Mutta meillähän on, mutta siis niin kun tää kehitys on joka tapauksessa, niin kun kaikkialla maailmassa tapahtuu niin, että ihmiset muuttavat kaupunkeihin. Säkin asut kaupungissa, et sä asu maaseudulla. Niin tää, että me voidaan yrittää hidastaa tätä kehitystä, niin se tulee aika kauheaksi. No, kyllä myös pitää alkaa laskea niitä etuja, mitä tulee siitä. Mietit, minkälaiset esimerkiksi luonnonvarat meillä on Suomessa. Siis me ollaan luonnonvaroiltamme tosi rikas maa. Ja jos kukaan ei ole siellä niin kuin Helsingin ulkopuolella miettimässä, mitä näistä luonnonvaroista voisi tehdä ja kehittämässä sitä ja tekemässä sitä työtä, niin en mä usko, että se niin kuin, olisi hyvä asia. Meillä on selkeä linjaero, koska nimittäin mä näen sen asian sillä tavalla, että meillä on ihmisiä, jotka haluaa muuttaa Helsinkiin, ja mä en halua olla kieltämässä sitä. Mäkään halua olla kieltämässä. Mutta sä et ole kuitenkaan valmis rakentamaan niille siis asuntoja. No, olen valmis rakentamaan asuntoja, mutta mä sanon, että se asuntorakentaminen... Mutta jonnekin muualle kuin vuosan, eikö vaan? Ei, vaan siis niille alueille, missä... Siis Helsingissä on paljon kaavoitettuja alueita, minne voi rakentaa asuntoja, mutta niin kun siinäkin on semmoinen tilanne, että gründerit odottaa, että hinnat on parhaimmillaan ja ne ei rakenna, jolloin se voisi ratkaista esimerkiksi niin, että kaupunki rakennuttaa niitä asuntoja. Että tällä hetkellähän se on niin, että se ei vaan etene se rakentaminen. Näillä isolla alueella mietin, no nyt se Kalasatama-alue onneksi siellä edistyy ja jatkossa sinne tulee hirveästi asuntoja. Mun mielestä on tosi hienoa, että nekin alueet rakennetaan. Siellä oli vanha satama. Se ei niinku ollut keneltäkään pois, että se vanha satama on paikka rakennetaan. Samoin siellä Jatkasaara, se on loistava paikka asunnoilla. Siellä ei tarvinnut hakkaa metsää. Ja totta kai saa rakentaa, mutta se niinku, ei sitä tarvii sitä rakentamista tehdä niin, että näitä lähimetsiä hakataan. Eikö sä voi rakentaa talo, yhtään taloa, jos et saa yhtään puuta, niin saa leikattua? No, mietin, kuinka monta puuta piti Kalasatamassa kaataa. Ei varmaan yhtään. Ei, mutta Vuosaaressa kyllä. Mitä sä muuta olet mieltä Vuosaaressa saman rakentamisesta? Sataman rakentamisesta. Niin, silloin aikanaan kun rakennettiin. No, ehkä se on kuitenkin parempi, että se on Vuosaaressa kuin siinä. Tässä mä olen ihan samaa mieltä sun kanssa. Mutta nyt sulla oli kysymys mulle. No yksi varmaan semmoinen, mikä meitä voi erottaa, on tää Kyllä tääkin tähän erotti niin kuin, että erotti heitäs vielä luvut. Montako asuntoa sun mielestä Helsinkiin pitää vuosittain saada rakennettua? Mä en ihan tarkalleen tiedä, mikä on se tavoite. Onko sulla joku käsitys? Mä haluan, että Helsinkiin rakennetaan vuosittain 10 000 uutta asuntoa. Joo. Kuulostaa ihan. Mutta mä en näe sitä, että, niinku, että se rakentaja on Helsingin kaupunki. Se rakentaja täytyy olla yksityinen, koska se yksityinen rakentaminen on bisnestä. Se kaupunki ylipäätään on aika huono niinku bisnestä tekijä. No joo, no ei tietenkään Helsingin kaupunki voi rakentaa. Helsingin kaupunki on varmaan mitään niinku rakennusmiehiä duunissa, mutta Helsingin kaupunki voi rakennuttaa. Ne voi ostaa sen niinku joltain, että joku muu rakentaa. Miksi? Mikä selkeä tuossa on? Normaalisti niinku, kun taas niin sanottuja kuvaraha-asuntoja rakennetaan, niin, niin asukkaat perustaa tai rakennusyhtiö perustaa asunto-osakeyhtiön, josta sitten myy osakkeita ja yksittäisesti ihmisiä niin ostaa osakkeita ja näin rahoittaa sen. Mikä se hyöty tästä, että tästä tulee Helsingin kaupungin väli? Se hyöty, että kato, jos on joku tontti annettu jollekin rakennusyhtiölle, ja se rakennusyhtiö jää odottamaan parempia aikoja,
Eli ne ajattelee, että nyt ei ole hyvä aika rakentaa, nyt ei saada riittävästi voittoa. Niin silloin se, ne ei rakenna. Ne ei siis kerta kaikkiaan rakenna, vaan se tontti vaan seisoo siellä tyhjillä, mihin voisi rakentaa esimerkiksi kaupungin vuokra-asuntoja. Niin silloin, kun kaupunki ottaa sen homman hanskaan ja tilaa sen rakentamisen joltain muulta, niin sitten siihen syntyy se talo. Se on se idea. Niin. Koska tämmöistä tapahtuu tällä hetkellä Helsingissä. Joo, mä ymmärrän ongelman, mutta mun ratkaisu siihen on avustuksen verran erilainen. Mulla on sellainen ratkaisu siihen, että me voitaisiin oikeastaan niin, korottaa sellaisen tonttimaan verotusta, jossa on rakennusoikeus ja kaava, mutta jonka ei rakenneta. Siihen voisi tulla vaikka jopa progressiivinen vero, että mitä pidempään se on rakentamatta, niin sitä paremmin se rakennusluvan jälkeen tai sitten kaavan jälkeen sitä enemmän voisi veroa maksaa. Mutta sulla oli eli mä toistan niin, vielä, minä haluan Helsinkiin 100 000 uutta asuntoa, koska sille on selkeä tarve. Okei. Mutta sulla oli kysymys mulle. Miten sä järjestäisit terveydenhuollon täällä Helsingissä? Ihan hyvä, että kysyit. Mulla on tässä muuten sulle tarkentava kysymys, mutta jos mä saan kysyä saman kysymys sulta perään, niin mä kerron oman linjani. Mä tekisin asian niin, että me lähdettäis oikeesti harkitsemaan sitä, että perusterveydenhuolto ostettaisiin yksityisestä palveluntuottajalta. Ja tämä asia täytyisi tehdä sillä tavalla, että me lähdetään kokeilemaan tätä. Nimittäin, kun me katsotaan Tampereen esimerkkiä, niin siellä on yksi kappale kokonaisia terveyskeskuksia, jotka ostetaan ulkoiselta palveluntuottajalta. Ja se on lähestulkoon halvin, se on lähestulkoon paras, se on lähestulkoon lyhyimmät jonot. Ja kun me katsotaan Hakunilaa, niin Hakunilassa on terveyskeskus, joka on tehty samalla tavalla. Ja siellä oli juuri mä tunnen sen Hakunilan vastuulääkäri. Tämä vastuulääkäri kertoi, että sen jälkeen kun siellä laitettiin yksityiseksi, niin sen jälkeen siellä hommat rupesi toimimaan. Ja siellä on ihan vaikuttavia lukuja. Siellä nykyään pääsee lääkärille puolessa siitä ajasta, mitä ennen. Siellä on tämän vuoden alusta 50% kasvaneet nämä lääkärissä käyntimäärät. Et se oikeasti kertoo siitä, että yksityinen palveluntuottaja, sillä on näyttöjä siitä, että se voi olla tehokas. Ja yksi selitys tähän on se, että yksityinen palveluntuottaja toimii sillä tavalla, että kun katsoo, ottaa vaikka esimerkiksi tämä vihattu Attendo, niin onko se kuullut? Joo, tiedän, joo. Niin vanhainkodissa Attendolla vanhainkodin lähihoitaja ja Attendon toimitusjohtaja välillä on 2 organisaatioporrasta. Helsingin kaupunginsairaala, joka on samankokoinen organisaatio, niitä organisaatioportaita on, onko niitä nyt 6 vai 7 kappaletta, niin tämä kertoo siitä, tämä selittää sitä, mitä varten yksityinen sektori on lähtökohtaisesti fiksumpi tuottaja. Mä en ole suinpäin, tämä ei ole sillä niin kuin ideologinen kysymys, että mä uskon, että jos julkinen palveluntuottaja pystyy tuottamaan palvelua paremmin kuin yksityinen, niin totta kai julkinen tuottaa se. Meidän veronmaksajille on oleellista se, että se palvelu tuotetaan tehokkaasti ja siinä on oikeasti kilpailu. No siis tarkoittaako toi sitä, että haluaisitko sä yksityistää? Nyt ei kannata sekoittaa ulkoistamista ja yksityistä. Yksityinen, kysyn, että haluaisitko sä yksityistää? Minä haluaisin sitten, että Helsingin kaupunki lähtee kokeilemaan, että ottaa 2 tai 4 terveyskeskusta, jotka on demokraattisesti samanlaisilta alueilta. Ja lähtee kokeilemaan sillä tavalla, että terveyskeskus A on yksityisen tuottama, terveyskeskus B julkisen tuottama. Otetaan pitkää dataa, 3-4 vuotta, katsotaan miten se on, ja sen jälkeen tehdään sitten päätöksiä. Mutta ongelma tässä on, eli itse asiassa Espoohan tekee näin. Espoossa on 2 kappaletta terveyskeskus, ja mä en muista mitkä niiden terveyskeskuksen nimit on, mutta Espoo oikeasti tekee tällä tavalla. Niin ne kerää kokemuksia. Joo, että Helsingin pitäisi ehdottomasti tehdä samaa. Olisitko valmis tällaista? No, olis mä valmis sitä kokeilla vaikka jossain yhdessä paikassa. Joo, hyvä. Mutta ylipäätään, niin kyllä mä en niin kuin missään nimessä kannata yksityistämistä. Eli sitä, että se, niin kuin se järjestämisvastuu olisi yksityisellä sektorilla. Ja mun mielestä ehdottomasti se järjestämisvastuu ja se vastuu siitä, niin kuin se, siitä toiminnasta on sillä kaupungilla. Eli kaupunki voi ostaa sen ja valvoa sitä ja hankkia, mutta niin kuin se,
se, että se niin kuin kokonaan yksityistettäisiin jollekin, niin sitä mä vastustan. Joo, siis tämän takia olikin hyvä, että tämä tarkennus tuli, koska nimittäin yksityistäminen ja ulkomaistaminen on eri asioita. Järjestämisvastuu ja se vastuu sitä palvelusta täytyy olla ehdottomasti kaupungilla, koska se on julkista palvelua. Sitä ei, siis se ei ole mahdollista, että vastuuta yksinkertaisesti ei pysty ulkoistamaan, edes niin kuin vanhempanakaan. Mutta hei, mut entäs eikö niin kuin huolestuta semmoinen, että tulisi tämmöinen niin kuin yksityisen sektorin firma, joka ottaa sen terveysjärjestelmän haltuunsa. Ja sitten paikallinen terveydenhuolto ajetaan alas, että siellä ei ole enää osaamista, ja sitten siinä vaiheessa ne hinnat alkaa nousee, ja sitten ei ole enää vaihtoehtoja. Niin, sillä ajattelas takaa, että meillä on niin kuin tilanne se, että meillä on tulee niin kuin monopoliasemaan, pääsee joku yhtiö. Mm. Joo, tämä onkin ihan hyvä, että toitte esille, koska nimittäin vastuullinen julkisen sektorin ostajat pitää huolen siitä, että se ostaa vain sellaisia palveluita, joissa oikeasti on kilpailu. Eli meillä täytyy olla useita palveluntuottajia, joita ei päästä sellaiseen tilanteeseen, että meillä on yksi palveluntuottaja, joka sitten sanelee käytännössä hinnan sen jälkeen. Ja tiedätkö, mulla on tästä esimerkki. Meillä on, onko se ikinä kuullut Apotista? En. Apotti on tietojärjestelmä, joka on nyt ehkä suurin Helsingin kaupungin ja HUSin tuleva investointi. Se on potilastietojärjestelmä, jonka on sanottu, että koko maahan se maksaisi noin 1,8 miljardia euroa, että se on megaluokan hanke. Tämä menee sillä tavalla, että Helsingin kaupungin ja HUSin osalta maksaa noin 500-600 miljoonaa euroa yhteensä 10 vuoden ajalta. Ja tätä ollaan nyt hankkimassa sillä tavalla, että meillä on olemassa tällainen yksi hankinta, jossa pistetään tietojärjestelmät uusiksi, mikä on tarpeen kyllä. Mutta mä oon huolissani siitä, että tätä asiaa ollaan hankkimassa sillä tavalla, että ollaan hankkimassa vain yhdeltä toimittajalta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos tällainen hankinta tulee tehtyä vain yhdeltä toimittajalta, niin tämä toimittaja on ainoa uskottava taho missä tahansa niin kuin Helsingin alueella, joka pystyy, tai ylipäätään koko Suomen maassa, joka pystyy toimittamaan taas järjestelmään. Jolloin silloin julkinen sektori ei ole pitänyt huolta siitä, että markkina oikeasti toimii. Niin, koska se mikä minua itseä huolestuttaa, niin on just tämä tämmöinen tilanne, että on yksi yritys, mistä sitä voi ostaa, eli mahdollisesti se yritys ei maksa edes veroja Suomeen, jolloin niin kun, julkisin verovaroin tuetaan sitä toimintaa, josta ei makseta veroja, ja sitten on vaan tämä yksi mahdollisuus, ja sitten niin se oma toiminta ajetaan alas. Mutta kun sitä, tietysti jos niin kun on näin, että sitä testataan, kerätään hyviä kokemuksia ja katsotaan ja vertaillaan, niin kyllä mun mielestä semmoisen pitää olla rohkeutta. Mutta noin ylipäätään mä oon sitä mieltä, että mun kanta on kuitenkin se, että toi julkinen terveyshuolto pitää pistää kuntoon. Siinä pitää just nämä tietojärjestelmät esimerkiksi laittaa kuntoon sillä lailla, että niin lääkäreillä ja hoitajilla kaikki muu ei mene niin koko aikaa siihen, että ne yrittää niiden tietojärjestelmien kanssa tulla toimeen. Mun käsityksen mukaan se vie ihan hirveästi tällä hetkellä aikaa, kun on niin hankalat ja erilaiset joka paikassa. Se pitäisi laittaa kuntoon. Ja sitten niin tietysti tässä pitää myös muistaa se kaikkien niin kuin helsinkiläisten ja kansalaisten oma vastuu. Että jos on varattu aikoja, ja, niin sitten ei pääse, niin ne pitää peruuttaa. Ja muutenkin niin kuin, siis siitäkin pitää huolehtia. Niin se pitää aina muistaa myös se kansalaisten oma vastuu. Niin se, että tehdään tämmöisiä ulkoistuksia, että kaupunki, sanotaan vaikka niin kuin, iltapäivähoito voisi olla nyt semmoinen esimerkki, mikä tulee mieleen. Tässä voisi kysyä sen kysymyksen tästä näin. Oota, sama sanottaa loppuun, sä saat puhua. Tämä mun kantani tähän. Niin, tämä niin kuin ulkoistaminen on siinä mielessä mun mielestä ihan niin kuin hyvää toimintaa. Että jos miettii vaikka miettii jotain iltapäivähoitoa, kaupunki ei pysty, tulee jollain alueella tulee paljon ekaluokkalaisia ja kaupunki ei itse pysty sitä järjestämään. Ja sitten ne ostaa sitä palvelua seurakunnalta, urheilujärjestöiltä, erilaisilta järjestöiltä. Niin sehän on hirveän hyvä juttu. Et niin kuin siinä mielessä mun mielestä myös semmoista niin kuin ideologista vastustusta tai ulkoistamista vastaan ei pidä olla. Hyvä. Pistää startti ja stoppi.